Me voitaisiin ensin puhua vähän kuvanveiston ja arkkitehtuurin suhteesta. Eli jos ajatellaan kuvanveistoa, niin siinähän tilan käyttö on jotenkin luonnollisesti jo sisäänrakennettua, mutta aika usein historiassa niin kuvataidetta on kuitenkin arkkitehtuurin kanssa käytetty ehkä pikemminkin koristeena. Ilmeisesti tässä Pyhän Laurin kappelissa on hieman toisen kaltainen tilanne. Joo, nimenomaan. Sehän on oikeastaan hirmu harvinainen tilaisuus, että tuossa kilpailu julistettiin jo paljon ennen kuin rakentaminen alkoi ja se mahdollisti ja oikeastaan toivottiinkin siinä, että se huomioitaisiin siinä taideteoksen suunnitteluvaiheessa. Siitähän mäkin niin kuin lähdin, että mä lähdin ensin katsomaan sitä, että mikä se arkkitehtien niin kuin tunnelma ja sanoma sille rakennukselle on ja sisältö. Ja sitten ehkä toinen tärkeä asia oli just tämä, että siinä on mahdollisuus ottaa niin kuin taideteos mukaan siihen. Kyllähän niistä selvisi niistä arkkitehtien niin kuin omista kertomuksista, jotka oli niissä kilpailupapereissa, niin niistä selvisi se niiden niin kuin perusidea siinä kirkossa, että minkä mä tulkittiin siellä just tämä, että ihminen kulkee omaa tietään ja sitten tuleekin käännös elämässä. Miten tuommoinen prosessi, kun sä lähdet niin kuin tekemään tämmöistä niin sanottua ei-vapaata työtä, niin lähdetkö sä niin kuin tutkimaan sit jotain aiheeseen liittyvää symboliikkaa tai lukemaan kirjallisuutta tai... No silläkin joskus käy, mutta tässä se oli jotenkin tuli aika selvästi, että joskus on niin onnellinen, että vähän niin kuin tipahtaa se idea sillä lailla. Mä ensin perehdyin niin kuin tähän arkkitehtien ajatukseen ja sitten mä ymmärsin, että siihen rakennukseen voi ottaa sen rakentamisvaiheessa sen työn mukaan. Niin siinä oli niin kuin mulle ne lähtökohdat. Niitä mä rupesin sitten miettimään, että miten voisi tukea sitä ajatusta ja sitten kun se tiilestä rakennetaan, niin voisiko se olla sitten seinästä jotenkin tuleva juttu, että se olisi mukana siinä. Et kyllähän sen pitää niin kuin noin siellä tilassa niin kuin tuntua ja näkyä, mutta sitten toisaalta ei niin kuin liikaakaan, että kun ajattelee sitä, mitä tilaisuuksia siellä pidetään, niin eihän se saa hyökätä päälle. Joo. Näetkö iso ero tämmöisen niin sanotun vapaan työn tai sitten tämmöisen kilpailu- tai tilaustyön välillä, jossa on niin tavallaan annettu ne reunaehdot? Että sä et ole niin vankina missään. En mä koe sitä sillä lailla, että musta nämä tämmöiset niin kuin reunaehdot, niin ne oikeastaan helpottaa. Ei ole ihan täysin vapaa siinä, mutta kyllähän siinä semmoisia jotain tulee, kun ajattelee, että siellä se nyt duuni makaa ainakin se 50 vuotta. Ja 200 vuotta. 200 vuotta. Talouden elin. Näin luin tästä. Joo, niin pitäisihän se nyt, sen ei auta huutaa ihan semmoisella tämän päivän muotikielellä. Jos mä ajattelen tuommoista tavallaan niin kuin aika haastavaa arkkitehtonista tilaa, jolla on niin kuin semmoinen oma kielensä jo tietyllä tavalla ja oma aika voimakas symbolinen sisältö, niin sehän asettaa tietenkin sulle hyvin samankaltaiset haasteet. Et siinä on tavallaan se, että jos ajattelee symboliikkaa, niin sen veistoksen tulee olla luettavissa jollain tavoin, mutta sitten toisaalta taas kun ajattelee sitä aika herkkää tilaa, niin sen pitää toimia siinä tilassa. Minkälainen vuorovaikutus näillä tavallaan kahdella ulottuvuudella siinä on? Tavallaan tämä idea tuli, niin sehän tuli niin kuin palvelee vähän tätä kristillistä ajatusta ja tätä arkkitehtienkin teemaa, että siinä on kuvattu maallinen matka ja sitten tämmöinen henkinen pystysuora matka, että ne mun mielestä niin kuin teemaltaan sitten istahti siihen. Se tasapainoilu siinä hienovireisyydessä sitten, että kuinka se, ettei se tule liikaa sieltä esiin eikä sitten toisaalta häviä sinne. Tehtiinkö sitä työtä sitten yhdessä? Sitä katsottiin ja mä mallinsin niitä pienoismalleilla ja semmoisilla ja yritin mielikuvitella sitten, että kuinka paljon se tulee ulos esimerkiksi sieltä tämmöisiä. Mutta sehän olet pelannut siinä kuitenkin sitten semmoisella niin tietyllä hienovaraisella, että siinähän on niin sitä tiilen jälkeen on, että mihin tämä perustuu? No
sanoisiko tämmöiseen inhimilliseen kosketukseen, että sieltä seinästä voisi lukea, että sen on ihminen tehnyt. Just joo. Niin, että sä haluat, että se kädenjälki on siinä. Joo, tässä arkkitehtuurissa, niin siinähän on niin kuin 3 samankaltaista tilaa, joo, isompia ja pienempiä, jossa sama teema toistuu, että ihminen tulee sisään sinne tilaan, se niin kuin kulkee seinän viertä pitkän matkan, niin kuin ulkoa asti on muureja, jotka johdattaa sitä ihmistä sinne tilaan, ja sitten tulee tämä käännöskohta. Ja sitten taas ihminen niin kuin ikään kuin uudistuneena jatkaa matkaansa, ei enää samaan suuntaan, vaan ei tule takaperin pois sieltä kirkosta, vaan jatkaa matkaansa. Ja taas siinä on muuri, joka saattelee sitä niin kuin elämää. Niin nämä valoristit oli ajateltu, että ne niin kuin kuljettaa ihmisiä sinne tilaan ja tilasta pois. Siinä käytettiin tämmöistä aika uutta tekniikkaa, että ne itse ristit, niin ne on tämmöisen unkarilaisen arkkitehdin kuin Aron Losonskin kehittämä menetelmä, jossa valo tulee betonin läpi. Joo. Ja nyt siellä on tiiliseinässä on tämmöisen ristin kokoinen kolo, tiilen syvyinen kolo, ja sinne on tuotu sinne koloon valokaapelia pitkin valo. Ja sitten siinä on edessä on tämmöinen läpinäkyvästä betonista tehty risti, ja sitten se on slammattu yli. Just joo. Se mikä mua kiinnostaa, niin sehän on ollut myöskin mukana siinä muussakin touhussa, semmoisten kuparipatinoiden kanssa. Onko nämä nyt osa taideteosta vai onko ne... No se kuparipatina tuli sitä kautta, että ei oikein löytynyt semmoista tahoa, joka olisi ne niin kuin osannut patinoida. Että kun siihen arkkitehdit toivoo kuitenkin elävyyttä siihenkin, niin nämä tämmöiset teolliset patinointimenetelmät, niin ne näyttää niin kuin maalatulta. Just joo. Niin mä oon aika paljon patinointia sillä opiskellut ihan ja kokeillut, niin mä sitten uskalsin ottaa se hommakseni sitten tehdä ne patinat. Niin. Miten tuommoisessa prosessissa, niin kuinka paljon sun pitää tehdä kompromisseja niin kuin taiteilijana? Kyllähän siinä pitää huomioida niin kuin faktat, että mitä esimerkiksi materiaalivaatimukset ja sanotaan tuossa niin kuin tiiliteollisuuden vaatimukset, että se ei ole ihan helppo mennä tämmöiseen logistiikkaa sotkemaan, mutta en mä kokenut rajoittavana sitä, että se on niin kuin osa duunia. Just joo. Että ei siellä missään tullut semmoista kohtaa, että olisi niin kuin joutunut jonkun tärkeän asian sitten. Niin, että sä et joutunut hylkäämään jotain ideaa, minkä tämmöisen... Ei, että melkein voi sanoa, että päinvastoin, että kun rupesi tutustumaan niihin mahdollisuuksiin kaikkiin, niin sitten niin kuin aukesi taas ovi, että näinkin voisi tehdä. Niin kuin siitä tiilen käytöstä jäi niin kuin takaraivoon sillä, että aika paljon mietiskelen, että miten sitä voisi niin kuin ehkä käyttää jossain. Onko se siis näin, että vanhana konkarinakin vielä törmää ikään kuin uusiin tämmöisiin materiaaleihin ja tekniikoihin liittyviin asioihin? Joo, oikeastaan hirveän paljon. Ihan, ja se pitää mut oikein hengissä. Että... Kun tulee semmoinen tilanne, että on joku isompi kilpailu tai tilaus tai tämän tyyppinen työ, jossa tavallaan sä pystyt vaikuttamaan siihen, mitä sä haluat tehdä, mutta jossa kuitenkin on olemassa tietyt reunaehdot, niin miten sä lähdet liikkeelle? Esimerkiksi tässä tapauksessa. Niin, mulla yleensä on semmoinen tapa, että mä perehdyn siihen arkkitehtuuriin ja siihen pienoismalliin, mikä on olemassa. Ja tavallaan vähän kerään sitä materiaalia siitä tilasta ja paikasta. Ja se tila on mulla ollut aina hirveän tärkeä ja siitä lähtien sitten ratkoa sitä tilallisesti. Se on se ensimmäinen. Se on se oikeastaan se ensimmäinen ja miten tullaan tähän tilaan. Niin kuin tässä näyttöhuoneessa, niin se ei saa olla niin kuin liian isossa roolissa tämä taideteos, että täällä on muut asiat, jotka on se tärkein. Niin... No, sen nimi on suru. Joo. Niin miten suru tuli käsittelyn kohteeksi? Jos miettii siis sitä, että sehän ei tavallaan liity mihinkään liturgiseen maailmaan, se ei ole sillä tavalla ilmikristillinen asia, että sen symboliikka on tavallaan vapaampaa. Jollakin tavalla mä niin kuin, kun tämä on niin kuin Vainajan näyttöhuone, niin jotenkin mulle keskeisesti tulee mieleen se suru siitä asiasta, että se, kun on niin kuin rakas ystävä tai ihminen on kuollut, niin se on semmoinen pohjaton
pohjaton se suru. Ja jotenkin mä ajattelin tässä, että tämä valo, niin tämän teoksen keskeisiä elementtejä, valo ja semmoinen heijastukset ja läpinäkyvyys ja jotenkin semmoinen lohdun tuominen siihen tilaan ja siihen hetkeen, että vähän niin kuin valoa tunnelin päässä tai jotain vastaavaa. Miten sä lähdet sitten niin tavallaan toteuttamaan sitä sen esimerkiksi niin tilaan sopimista? Että suoritatko sä testejä heijastuksilla? No mä tein sillä tavalla, mä tein semmoisen tästä huoneesta semmoisen 1/10 pienoismallin, tein tämmöisen alumiinisen pienoismallin, johon mä sitten tein ihan tämän tavallaan niin sinne 1/10 pienillä kristalleilla, niissä oli myös valokuiduilla, tuli jokaiseen valoja, että mä pystyin niin kuin aika hyvin hahmottamaan, löytää sen paikan. Siinä nämä ovet oli, samoin tuo kattoikkuna ja sitten paikka vainajalle ja sen pienoismallin pohjalta tein sitten 1:1 työhuoneelle tai vastaavan tilanteen. Mistä se kristalli tulee? Tämä ei ole sun ensimmäinen Ei joo. Mä oikeastaan sen eduskuntaan tein ensimmäisen harjoittelutyön, jossa kristalli oli mulla mukana. Ja siellä oli tämmöinen, että se oli suuri valiokunnasali, joka oli maan alla. Niin tämäkin tila, että ei ole luonnonvaloa ollenkaan. Että se oikeastaan tämä materiaali edellyttää sitä, että luonnonvalo ei pääse siihen. Ja tämähän oli tavallaan, tämä kirkossa oli tämmöinen niin kuin taidepolku, kun se oli vain tie, joka oli niin kuin se lähtökohtana ja oli erilaisia teoksia tänne. Ja mä jotenkin mulla niin kuin sielun ja semmoisen niin kuin ruumiin ja sen sielun irtaan. Mulla on jotenkin semmoinen niin kuin se henkisyys siinä, henkisyyden kautta, että jotenkin se lasin myös se aineettomuus ja läpinäkyvyys. Ja jotenkin se tuli luontevasti sitten siihen, että siinä lasissa on semmoinen tietty pyhyys läsnä. Niin tämän toisen teoksen nimihän on Sielu. Joo. Tuossa oli aika hauska, kun siinä oli tämä kattoikkuna, joka niin kuin taivas näkyy, se sininen taivas. Ja sitten jotenkin sen ruumiista irrottautuminen, että se sielu, että se menee sieltä. Niin siinä on se suunta. Niin suunta. Ja se lähtee niin pienestä ja kasvaa pikkuhiljaa sinne. Että siinä on yli 100 kappaletta niitä. Ja kaikki ne on tämmöisiä niin kuin Nuutajärvellä puhallettuja tämmöisiä niin kuin luonnon nöhkäitä. Kun noin isoja tavallaan tehdään umpilasia, niin siinä ei pysty niinku hallitsemaan sitä ei pysty niinku designeeraamaan sitä muotoa. Niin, se ei ole tavallaan semmoinen klassinen kuvanveisto juttu, että sinä olet nyt muotoon. Ei, vaan se tavallaan se liike, kun se pyörittää sitä, niin se itse siihen ei voi vaikuttaa. Se on aika kiva siinä, että se on että mä haluaisin pitää siinä semmoisen niin sattumanvaraisuuden. Tai mistä sä silloin tiesit? Niin, se jotenkin, että siinä on jotenkin se tietty suunta, että se menee sinne ylöspäin ja se on tietty selkeys ja yksinkertaisuus. Jotenkin semmoinen, että se tuntuu, että siitä voisi saada, kyllä siitä varmaan jotain on jätetty pois ja vähän vaikutettu johonkin asioihin, mutta mähän keräsin tuolta merenrannalta sellaiset, joka vesi on muotoillut kiviä sillä ja mä vein niitä ja aina katsoin tämä mallinen ja sitten ne rupesi siitä tekemään. No, miten jos miettii semmoista ulottuvuutta, kun siis kuvaveistossahan usein puhutaan jostain plastisista arvoista ja taiteessa ylipäänsä sommittelusta. Että jos sulla on nyt tämmöisiä, monta niitä on 100. 100, joo. Ja tässäkin on näitä erillisiä. Onko se 30 vai 24 tai siitä vielä 26? Niin, onko siinä työskentelyssä enää, kun sä oot tämmöisen materiaalin kanssa, niin onko siinä paljon tekemistä enää jonkun komposition tai plastisten arvojen kanssa? Miten sä lähestyt sitä? Onko se veistos sulle vielä? Vai onko se hävinnyt jo tavallaan niin. Jonnekin ihan toiseen universumiin? Joo, kyllä se tietysti tässä sommitelmassa, kun sommittelee näitä yksittäisiä ketjuja ja näitä elementtejä rakentaa, niin kyllä siinä tavallaan ne samat kaavat. Ja siellä on ne vanha tausta. Joo, kyllä se siellä sisällä on. Tämä kristallihan siitä on jännä, kun se just mahdollistaa tavallaan sellaisen rakenteellisuuden, että sä pystyt kasvattaa sitä aina. Niin kuin me tännekin tultiin, niin sitten mä vielä jatkoin täällä, pystyn työstämään sitä eteenpäin. Että niin se prosessi näyttää sulle. Se prosessi, just niin se on. Se on mulle just tärkeää, että se prosessi vie tavallaan eteenpäin sitä. Tässä on oikeastaan pisara, pallo ja oikeastaan eri kokoisina vaan. No jos pisaraa kytkee niin kuin kyynelpisaraa, niin onko se liian suora viittaus vai, vai onko hyvä sanoa? On siinä, kyllä tämä on tämmöinen niin kuin virta tai tämmöinen vesi jotenkin tämä tulee alaspäin tulee, joo. Tässä on tavallaan niin kuin, tässä valo
ja jotenkin tämmöinen vesi kohtaa ja sitten syntyy se sateenkaari, joka on sitten täällä seinällä. Tavallaan tämä heijastus on niin kuin siinä sinisestä punaiseen menee koko tuo spektri, ihan sama mikä sateenkaarissakin. Miten arkkitehdit suhtautuivat? Oliko se niin kuin mukana siinä prosessissa? Tai... Joo, kyllä ne on ollut niin kuin siitä, sen jälkeen kun sitten tämä kilpailu oli ratkennut, niin sen jälkeen ne on ollut niin kuin hyvin tiiviisti kanssa mukana tässä, mutta kyllä se tietysti, kun se pienoismalli, kun tämä sama teos on niin kuin 20 senttiä korkea, niin niitä on hirveän vaikea niin kuin nähdä, että meneekö tämä skitsin puolelle vai... Mä luulen, että tässä on sarkaa vielä taiteilijalla, että aika monet ihmiset ajattelee, että taideteos on joku yksittäinen objekti. Niin, sitten se, että siinä tulee semmoisia ulottuvuuksia, jotka tavallaan hävittää sitä objektiluontoa, niin se voi olla aika vaikeaa. Miten silloin, kun tekee tämän kaltaista teemoista, niin onko se samalla myöskin sun omien asioiden työstämistä? Kyllä se varmaan, että sä käyt myöskin läpi omia suruja tai niiden vaikutusta sun elämääsi. Joo, kyllä se väkisinkin. Jotenkin tämä huone vie kyllä siihen, että ja sitten jotenkin se, ehkä tämä just tuli että halusi niinku semmoista lohtua tähän teokseen ja semmoista, vähän niin kuin pystyisi jotenkin auttaa. Voiko taide olla terapeutti? Toivottavasti. Sä oot sitä, ja saako se olla? Kyllä se saa. No mua kiinnostaisi esimerkiksi se, että miten kaksi ihmistä lähtee tekemään jotain tämmöistä projektia, että mikä on niin se ideoiden pallottelemisen tapa. Miten te päädyitte siihen ehdotukseen, mitä te teitte? Oltiin silloin vielä töissä toisessa paikassa ja sitten päätettiin laittaa hynttyt yhteen, tehdä yhteinen ehdotus, niin saadaan paremmin. Meillä oli semmoinen tilanne, että siellä toimistolla oli hirveä kiire sillä hetkellä. Me tehtiin semmoista urakkapakettia 12 tuntia päivässä ja sitten siirryttiin aina 12 tunnin jälkeen 8-8 ja sen jälkeen iltavuoroon ja alettiin tekemään tuota kappelia. Että... Miten se käytännössä tapahtuu sitten, kun on niin kuin erilaisia ideoita, että miten ne törmää ja miten niistä muotoutuu sitten se yksi, mihin tartutaan? No me keskustellaan yleensä sillä kuvien kanssa, eli meillä on niinku skissejä tai jotain ajatuksia siitä, että miten se hahmo voisi muotoutua ja mitä niinku asioita ylipäänsä me painotetaan siinä suunnittelussa. Ja tässähän niinku tämä tontti on niinku äärimmäisen tärkeä, että tämä sijoittuu niin herkälle paikalle kulttuurimaisemaan, että ihan ensin oikeastaan pyöritellään sitä paikkaa ja miten siihen paikkaan lähdetään suhtautumaan sillä täydentävällä asialla. Ja tässä näkyy tuo alue, mihin sitä oli mahdollista sijoittaa siinä kilpailussa, niin oli aivan keskeinen asia. Mistä saavutaan, mitä näkyy kun saavutaan, mitä me emme halua näyttää kun rakennusta lähestytään, miten se rajaa tätä paikkaa. Ja sen tyyppiset asiat on siinä ihan ensimmäisiä, mitä aina mietitään. On ilmeisesti niin, että tämän kaltaisessa miljöössä se rakennus ei myöskään saa olla liian dominoiva sitten. Se oli meidän linjaus, että me emme halua kilpailla tämän kirkon kanssa, vaan täydentää tätä aluetta. Jätettiin sitten kilpailuehdotus tuonne pääpostiin ja mentiin erottajabaariin, mikä on tämä paikka, missä siihen aikaan niin kaikki arkkitehdit tapasivat kello 9 jälkeen illalla ja varjoraati alkoi heti jyrttämään, että kenestä tulee voittaja. Ja se on kyllä murskaava se kritiikki, mitä me saatiin, että meille sanottiin, että tässä ei ole mitään uutta tässä suunnitelmassa, että missä kaikki värit ja muodot ja semmoinen niin kuin sankariarkkitehtuuri ja itsensä korostaminen. Ja me oltiin aivan niin kuin masentuneita sen illan jälkeen, että tulipahan harjoiteltua pikkasen. Ja sitten olikin aikamoinen yllätys, kun soitettiin, että nyt olette voittanut tämän kilpailun, niin se tuli kyllä kuin salama kirkkaalta taivaalta. Me tulkittiin tämä paikka sillä lailla, että tässä on parempi tehdä nyt jotain ajatonta kestävämpää kuin jotain sellaista, joka on 10 vuoden päässä pois muodista. Tätähän on rakennettu lähes 10 vuotta tätä kappelia, että me oltaisiin jo nyt niin kuin aivan last season, jos me oltaisiin tehty sillä vuonna 2003 niin. Tosi. Kun te sanoitte, että te lähdette ensin niin paikan ja tilan ehdolla, niin miten se, niin kuin se ikään kuin semmoinen suorastaan luettava, siis ihan niin kuin tarinallinen ulottuvuus, niin tulee mukaan siihen sitten? No meillähän on tässä tämä käyttötarkoitus tällä rakennuksella on tämä siunaustilaisuus. Ja hautajaisissa ihmiset yleensä toimivat semmoisen tietyn kaavan mukaan, että on tämä tietty rituaali,
joka hautajaisiin liittyy, niin me yhdistettiin tämän paikan ominaisuuksiin paitsi tämä hautajaisrituaali myös symbolisessa lähestymisessä tämä kristinuskon käsitys kuolemasta ja ylösnousemuksesta. Eli tämä on niin kuin synteesi oikeastaan näistä 3 asiasta. Mä mietin vähän niin kuin niitä tämmöisiä ehkä arkisempia ulottuvuuksia vielä tähän liittyen. Tulkitsenko mä nyt oikein, että esimerkiksi tuloaulassa on se penkki, jossa voi istuskella, jossa ihmiset ilmeisesti istuskelee myöskin ja katsoo sitä laajaa panoraamaa, joka aukeaa sinne vanhan kirkon suuntaan, niin sehän ei taas liity mihinkään rituaaliin sinänsä, että ihmiset voi istuskella ja katsella niin kuin kuljettua tietä. Mä koin sen jotenkin hirveän innovatiivisena, että oliko se teille joku aha-elämys keksiä tämmöinen? No se on jotenkin sitä taaksepäin katsomista, että siinä on ehkä hetki niin kuin muistella sitä yhdessä kuljettua polkua ennen kuin alkaa tämä siunaustilaisuus. Eläydytään siihen, että mitä se ihminen mahdollisesti koki silloin, kun se hautajaistilaisuus olisi niin kuin ihanteellinen. Ja tuollahan on mielettömän kaunis tämä vanhan pappilan puutarha, mikä avautuu sen vesiallaspihan takana. No itse asiassa se vesielementti minua myöskin kiinnostaa siinä mielessä, että vaikka me ollaan siis tämmöinen mikä tuhansien järvien maa, niin vesielementtihän meidän arkkitehtuurissa ei ole ollut kauhean suosittu loppujen lopuksi. Mistä se tuli tai mikä on niin sen myöskin tämä ikään kuin symbolinen ulottuvuus? Meillä oli toi Psalmi 23 sellainen, mitä mietiskeltiin tässä, kun suunniteltiin tätä rakennusta ja siinähän Herra on minun paimeneni, on tämä psalmi siis ja siinä mennään niin kuin Herra johdattaa viheriöivien niittyjen ääreen ja virkistävän veden ja tällaisia asioita. Niin tässä tavallaan näissä puutarhoissa on ne psalmin elementit. Siis meidän se suunnitteluote oli hyvin sopeuttava. Et haluttiin, että tämä Pyhän Laurin kirkko tässä säilyy paikan dominanttina tai päätekijänä, että tämä on tämmöinen säestävä rakennus enemmänkin. Et siinä mielessä kyllä haluttiin vähän hävittää sitä, jaettiin pienempiin osiin, että on suuri sali, pieni sali ja uurnanluovutuksen sali. Eli saadaan tämmöinen pieni mittakaavaisempi rakennus, joka menee tähän pappilan puutarhan rakennusten mittakaavaan paremmin. Meillähän on hyvin vahvasti tuotu tässä esiin erilaisia luonnonmateriaaleja. Meillä on luonnonkiveä, meillä on tammea, meillä on tiiltä. Että se materiaalisuus oikeastaan on meille tärkeämpi kuin että tehdään jotain immateriaalisuutta. Et ehkä ne esikuvat, mitä saattaa alitajuisesti olla mielessä tämmöisistä vesialtaan, miten se peilaa, on tärkeää. Sitten saattaa olla japanilaisessa arkkitehtuurissa käytetään usein näitä välittäviä tiloja ja vettä siinä välissä. Sitten voisi miettiä vielä tätä kuvataiteen, kuvanveiston ja arkkitehtuurin yhteyksiä. Mä oon seurannut aika paljon tätä historiaa esimerkiksi, niin usein taiteilijakunta on arkkitehdeille vähän käärmeissään siitä, että siis heitä käytetään sitten vaan ikään kuin koristelemaan sitä tilaa, mikä on annettu valmiiksi. Että minkälainen prosessi teillä oli? Meillähän oli ihan päinvastainen lähtökohta, että se oli ensinnäkin ihan semmoinen tosi tärkeä periaatteellinen asia, että kun me oltiin itse saatu nuorena mahdollisuus tämmöiseen tehtävään yleisen kilpailun kautta, niin haluttiin se sama mahdollisuus antaa taiteilijoille. Ja meillä oli ehdoton vaatimus kanssa se, että kilpailu on ennen kuin on työpiirustukset piirretty. Et ei sillä, että tehdään vaikka tauluja ja ripustetaan seinälle, vaan että oikeasti tämä taide on osa arkkitehtuuria. Ja sitä nämä taiteilijat osaskin erittäin hyvin sitten hyödyntää tätä ainutlaatuista mahdollisuutta.